maailman pojat tanssivat Ville Rydman tanssia. Kokoomusta vastaan tanssii tälleen maailman pojat, jotka odottavat, onko Ville syyllistynyt seksuaaliseen häirintään. Tuomarin, poliisin, lakimiesten nuijan iskettyä. Hän on, tai hän ei ole. Kokoomus ei ehtinyt odottelemaan. Se pelkäsi vain omaa tahransa. Tässä näette tanssin, joka on tanssia, joka odottaa oikeuden päätöstä ja sen jälkeen kokoomuksen päätöstä. Rydman tanssia ja yhtykää mukaan!